sanoiko joku tanssi- ja laulukielto? Tuossa toi Vaksi jäi vähän pidemmäksikin aikaa nyt juttelemaan, kun tulin tänne. Hän kertoo, että tuolla ovien sisäpuolella, ketkä on seurannut näitä meikäläisen otteita, nähtävästi niitä seuraillaan siellä, mikä on totta kai mukava asia, niin siellä ollaan aika monet sitä mieltä, että parempi paikka tälle toiminnalle voisi olla toi opetus- ja kulttuuriministeriö, mikä on tuossa ihan vieressä. Että sieltä Saarikolta tulee tahtotila ja ohjeistukset käytännössä tänne sitten toimeenpantaviksi. Samaten kuin THL:ltä tulee tietysti rajoitustoimiin liittyvät suositukset tänne niin kuin toteutettavaksi. Että tässä vaan ikään kuin painetaan nappia. Ja niinhän se onkin. Se on se mun pointti ollutkin, että tässä sitä nappulaa painetaan. Eli jos mahtikäskyn antajalla tai Saarikolla ei välttämättä ole niin kuin meidän alasta mitään hajua sillä tavalla, että mitä sen työpaikan kiinni laittaminen, minkä se napin painallus aiheuttaa, mitä se niin kuin, mitä sen seuraukset on, niin eikö se sen napin painajalla ole se niin vastuu siitä niistä seurauksista sitten viime kädessä. Tämmöisellä järkeilyllä mä oon niin kuin täällä tässä paikassa ollut. Kyllä ihan mielellään. Kyllä mä tonnekin menen vaikka nyt sitten jossain kohtaa siirrän ikään kuin leirini. Tai liikun vähän enemmän muutenkin, jos vaikka saan vihiä jostakin, että meidän asialle ja meikäläisille voidaan saada näkyvyyttä joku hetki vaikka jossakin säätötalolla tai muualla. Mutta että tää nyt on tuntunut vaan toistaiseksi kodilta. Katsotaan mitä tapahtuu. Tsemppiä.